Tervehdys sinne ruutujen ääreen täältä Sibelius-talolta. Nyt puhutaan Sibeliuksen sinfoniasta ja luvassa on kirjaimellisesti sisäpiirin tietoa, sillä täällä on Lotta Nykäsenoja, joka soittaa viulua Sinfonialahden kakkosviuluryhmässä, ja Lasse-Matti Laakso, jonka soitin on alttoviulu. Minun nimeni on Vesa Lehtinen, istun siellä orkesterissa takarivissä pasunaryhmässä. Ja tunnen itse asiassa pientä kateutta näitä kollegoitani kohtaan, sillä he saavat istua keskellä orkesteria ikuisessa sointikylvyssä. Mikäs teidän rooli on siellä orkesterissa? Tekö sitä, teette sitä soosia niihin sinfonioihin? No mepä juuri. Nimenomaan siellä saadaan olla orkesterin sylissä ja se on oikeasti aika ihana paikka tehdä työtä. Ja paljon me ehkä vielä enemmän kuin ykkösviulujen kanssa, niin kakkosviululla tehdään yhdessä samankaltaista työtä alttoviuluryhmän kanssa. Joo, kyllä. Siis se on semmoinen rooli, mikä ei sieltä niin kuin välttämättä sillä tavalla aina tule niin loisteliaasti esiin, mutta se on sitäkin tärkeämpi, että mehän ollaan usein semmoinen niin kuin harmonian keskipiste oikeastaan siellä ja tietyllä tapaa just se myöskin semmoisia pelin rakentajia siinä mielessä, että me voidaan niin kuin näillä tämmöisillä niin kuin rytmisillä säästyskuvioilla esimerkiksi, niin voidaan aika paljon vaikuttaa siihen myös, mitä ne ykkösviulut tekee siellä itse asiassa ja se on aika mielenkiintoinen osa sitä, että siinä on niin kuin mun mielestä Sibeliuksen stemmat alttoviululla ja varmasti kakkosviululla myös, ne on tosi monipuolisia. Joo. Siis Sibelius on osas viululle kirjoittaa hyvin, koska oli itse viulusta. Mites alttoviulu, onko? Istuuko käteen? Kyllä istuu ihan hyvin. Siis ei se toki helppoa soitettavaa ole, mutta ihan niin kuin, on havaittavissa, että on ollut semmoinen säveltäjä, joka todella osaa viululle ja altolle kirjoittaa. Joo. Onko siellä alttostemmossa sellaista, mikä tekisi mieli, että hei, nyt tätä täytyisi saada soittaa kovempaa, kuulkaa, tämä on makea juttu. Onko siellä semmoisia pätkiä jossain, että mitkä jää niin kuin muun orkesterin jalkoihin? No, kyllä varmaan semmoinen tunne useinkin voi olla, että haluaisi soittaa, mutta se on ehkä semmoinen makuasiakin toisaalta, että se väliäinen rooli, niin se on kuitenkin sitten semmoinen, niin kuin sen ei ole aina tarkoituskaan tulla sieltä esiin, mutta se ei silti tarkoita sitä, että se on poissa, vaikka se ei ole niin kuin framilla sillä tavalla siinä, mutta että se on se niin kuin, väri, sävy, lämpö, kaikki semmoinen. Joo. Ja sitten just Sibeliuksen kohdalla niin mun mielestä se niin kuin rytminen elementti, niin se on kyllä yllättävän mielenkiintoinen, että miten tärkeä rooli silläkin on. Joo, mä monesti kun on aikaa kuunnella ja katsella, niin mä seuraan, että teillä on siis todella jotain pitkiä synkoopijaksoja saattaa olla. Ja sellaisessa musiikissa, missä niinku se tempo elää edestakaisin, niin miten te niinku ryhminä ja ryhmänä niinku oikein pystytte pitämään ittenne kasassa siinä, että se on niinku jämäkkä, mutta kuitenkin, että se joustaa siinä mukana. Miten se oikein tapahtuu? Kyllä siinä on mielestäni, että jokainen soittaja joutuu olemaan hirveän aktiivisena ja seuraamaan äänenjohtajat. Että kyllä se, niin kuin se ihan, että se silmät ei voi olla siinä nuotissa, vaan katsottava just ne pitkät synkoopijaksot, niin vaan katsottava äänenjohtajan jousta, että mennään tähän tahtiin. Ja kyllä siellä paljonkin tapahtuu sitä, että me uiminen on ehkä väärä sana, mutta että joustetaan. Ja se on, mutta mekin ollaan tällä ryhmällä soitettu niin pitkään yhdessä ja se on hioutunut se dynamiikka sellaiseksi, että pystytään sitä joustamista tekemään. Joo. Se on semmoista niin kuin yhdessä hengittämistä kanssa ja se mikä mun mielestä just näistä synkoppijaksoista tekee tosi mielenkiintoisia on se, että siis niitä on, niin kuin voisi karkeasti sanoa, että on semmoisia niin kuin rytmisiä ja sitten on melodisia synkoppijaksoja, missä ja toki näiden yhdistelmiäkin, mutta että se että siinä niin kuin pystyy sillä
että vaikka soittaisi yhtä ainutta ääntä, niin senkin tavallaan voi sitten loppujen lopuksi, se yhdistyy siihen viulujen melodiaan sillä tavalla, että siitä tuleekin niin kuin jollain lailla melodinen. Niin. Koska me aina, että mitä ykkösviulut tekee, niin me reagoidaan siihen jollain lailla. Joo. Ja se, että oli se sitten tempollinen tai nyanssiin liittyvä asia tai mikä hyvänsä, niin se... Ja tietysti mielessä ne, jotka soittaa sen synkoopin, niin saa aina viimeisen sanan. Niinpä. Kuinka paljon te tuollaisissa joustopaikoissa, niin kuinka paljon te niin kun ihan tietoisesti esimerkiksi kropalla kommunikoitte toistenne kanssa siinä sektion sisällä niin kun sitä tavallaan sitä just sitä, että mennäänkö nyt fraasissa eteenpäin vai mennäänkö vähän taaksepäin? Kyllä sitä tapahtuu ihan se fyysistäkin liikettä ja toki me ollaan hirveän erilaisia soittajia, vaikka yhdessä tehdään töitä ja ollaan hiouduttu yhteen, mutta et mä tiedän itse, että mä olen soittaja, että mä liikun aika paljon ja se helpottaa mun soittamista. Joku taas näyttää siltä ehkä, että on kauempaa, että on aika paikallaan, mutta silti voi aistia siitä vieruskaverista, vaikka se liike ei olisi iso, voi olla se hengitys tai se pienen kiele. Siinä luetaan tosi, koko ajan tapahtuu aika monta asiaa samalla kun soitetaan. Et luetaan sitä vieruskaveria, kapellimestaria, äänenjohtajaa. No varmaan siis, jos on niin kuin vuosien kokemus samoista kollegoista, niin semmoisen jokaisen oman liikekielen oppii aika tarkkaan. Mm, joo, se on totta. Joo. Vielä tuosta kakkosviulun roolista. Jos jossain mielessä voi ajatella, että se on helpompi stemma kuin ykkösviulu. Toki on niinkin, että me ei mennä kauhean korkealle, että siinä mielessä se on helpompi. Mutta sitten taas sen soundin saaminen just siellä keskirekisterissä, mikä ei ole ehkä viulussa se ihanteellisin, niin saada ne erilaiset muljuilut, mitä noissa stemmoissa on, niin saada ne soimaan, niin siinä joutuu tekemään aika paljon töitä. Joo. Ja tekee siitä haastavaa ja mielenkiintoista tietysti myös. Joo. Miten kauan teillä niin kuin on mennyt siihen, että te olette päässeet tuohon niin kuin just esimerkiksi Sibeliuksen sinfonioiden siihen sointimaailmaan sisään, niin kuinka kauan se on vienyt? Vai tunnetteko te olevan jo valmiita vai tuleeko vielä uusia oivalluksia vai onko se niin kuin päätetty jo, että mitä se on? No, kyllä mä sanoisin, että en missään nimessä koe olevani valmis. Että kyllä se aina, siis loppujen lopuksi viime vuosinahan meillä ei ole Sibeliusta kauhean usein tule edes vastaan. Mm-hmm. Että on tietysti Sibelius-festivaali ja näin, mutta että kyllä sinfonioistakin niin kuin jotain uutta tavallaan niin kuin usein sitten, jos ei nyt siitä omasta stemmasta, niin tavallaan siitä kokonaisuudesta sitten ainakin. Ja sehän vaikuttaa sitten siihen, että miten sitä itse niin kuin toteuttaa. Joo. Mulla esimerkiksi nelossinfonia oli tosi pitkään äärimmäisen vaikea ymmärtää. Mikäs vuosi oli, kun Okko Kamo oli meidän ylikapellimestarina ja soitettiin festivaali. Se on ollut 2000... Niin juuri. Tätä tiedon olisi voinut ehkä etukäteen katsoa. Meillä oli ihan mielettömän hieno esitys nelosesta omassa. Ja se oli niin kuin ensimmäinen kerta, että ai, tällainen tämä kappale on, että niin pystyy ensimmäisen kerran nauttimaan siitä sen soittamisesta ja esittämisestä. Ja sen jälkeen sitä aikaisemmin se oli vaan niin semmoinen, että jotenkin vaan selviää. Joo. Tässä tosiaan niin kuin viime vuosina on tämä Sibeliuksen soittaminen jäänyt vähemmälle, kun noita kiertoita on niin paljon vähemmän. Mutta silloinhan 90-luvun lopussa 2000-luvun ensimmäisenä vuosina soitettiin tosi paljon just kiertoilla, että sä oot Lotta tullut varmaan just siihen kiihkeämpään Sibelius-aikaan orkesteriin mukaan. Niin... Mä oon tullut ensimmäiselle viikkokeikalle vuonna 1995. Joo. 2001 vuodesta mä oon ollut vakituisena, mutta 1996 mulla oli jo ensimmäinen niin kuin pidempi sopimus. Joo. Sopimus täällä. No miten sä tähän Sibelius-junaan oot hypännyt? No hyppäsin kyllä vauhdissa, että te olitte aika lailla just levyttänyt ne kaikki ja olitte hirveän paljon työstänyt niitä. Lähtiin ensimmäinen työviikko siitä pitemmästä sopimuksesta, mentiin Helsinkiin Kallion kirkkoon esittämään kaikki sinfoniat. Mä olin siihen mennessä soittanut Sibelius Akatemian orkesterissa
eri stemmaa, eri viulustemmaa ja vain ykkössinfonian. Ja harjoituksia pidettiin, jos en nyt väärin muista, niin että oli yksi harjoituspäivä, jossa kävimme pari paikkaa näistä sinfonioista ja sitten lähti Helsinkiin esittämään. Ja se oli kyllä semmoinen, täytyy sanoa, että vähän selviytymistaistelua, mutta kyllä se oli hieno kokemus tietenkin niin. Ja mennä semmoiseen valmiiseen pöytään. Niin. Ehkä ihan ensimmäisellä kerralla, kun se tosiaan lävähti, nämä kaikki, ne ei pystynyt vielä niin kuin heittäytymään ja antamaan tai nauttimaan niin paljon, että se oli tarkkailuasemissa. Mutta senkin jälkeen saan kyllä sitä onneksi paljon soittaa ja ulkomaita myöten, nyt Japanissa esimerkiksi, kun ollaan soitettu niin. paljon, niin soitettiin yhdenlainen Sibelius-festivaalikin sieltä. Kyllä, ja, joo, mä muistan 90-luvun alkupuolella, nyt taaskaan en muista vuotta, mutta se oli aivan valtava urakka, kun me soitettiin yhden syksyn aikana kaikki sinfonia. Ja siitähän tämä tahti on sitten tiivistynyt, että enää puuttuu se, että soitetaan yhdessä päivässä ne kaikki. Mites Lassi-Matti, sä oot, mites sun sisääntulo orkesteriin, tapahtuiko se liikkuvaan junaan niin kuin Lotalla vai oliko sulla asemalla pysähtynyt? Ei ihan noin liikkuvaa ainakaan, että siis mä muistan ensimmäisen festivaalin vuodelta 2008, mä oon ollut keikkalaisena täällä silloin. Joo. 2010 mä oon tullut niin kuin vakanssille töihin, mutta että se muistutus, siis sekin on jäänyt, siis silloin ei soitettu kaikki sinfoniat, mutta sekin on niin kuin jäänyt mieleen. Niin kuin juurikin, että tyyliin yksi harjoitus, kenraali, keikka per konsertti, ja tietysti ne oli sitten ne, siellä nyt saattoi olla joku teos, minkä oli ehkä soittanut aikaisemmin, mutta kuitenkin tosi paljon uutta, että mäkin kun mä oon opintojen myötä ollut pitkään pois Suomesta, niin itse asiassa en ollut soittanut niin kuin aikuisikään mennessä ihan hirveästi Sibeliusta, niin. Että se ei ollut sillä tavalla tullut niin paljon vastaan, mutta kyllä mä muistan siis semmoinenkin, just onko se nyt sitten ollut 2008-2009, mä olin Tampereella sijaisena ja siellä tietysti jotain näistä sinfonioista soitettiin. Ja sitten tulin keikalle Lahteen ja sitten mä vaan yksi-kaksi huomasin, että ai tää on näin helppoa. se jotenkin, niin kuin, että se oli niin kuin se rautasta se osaaminen täällä, että siihen oli todella helppo sitten kuitenkin niin kuin istua kyytiin, että siis totta kai en tarkoita, etteikö Tampereella olisi ollut rautaista osaamista yhtä lailla, mutta että se, kyllä se jotain, niin kyllä se on ihan oma rutiini täällä on ollut. Että, joo, kyllä. Että se, paljon tapahtuu sellaisia asioita, kun soitetaan sinfonioita, mitä ei ole lainkaan merkitty mihinkään nuottiin. Niin. Esimerkiksi jousen käyttöasioita. Että jos tulee uusi kollega, niin ensin soitaan kärjessä ja taikaiskusta kaikki onkin keskellä soittamassa, koska niin me vaan soitetaan sen, mutta sitä ei koskaan kirjoitettu sinne nuottiin. Niin. Ja uudempi kollega, että mitä tapahtuu? Kaikki niin kuin ihan automaattisesti joo. tekee tämmöiset asiat, mitkä on joskus sovittu ja joo. Eli ne tavallaan niin kuin siirtyy sen tekemisen myötä sitten semmoisena hiljaisena tietona, jos näin voi sanoa, niin kuin soittajalta toiselle aina sen työnteon yhteydessä sitten. Joo. Joo. No, soittako jousisoittajat opiskelun merkeissä, niin kuin esimerkiksi orkesteristemmoja? Onko se vain, miten se? Kyllähän ne vastaan tulee siinä, siis tietysti riippuu opinahjosta ja opettajista ja näin, mutta on ihan siis oppiaineita, missä käydään sitten orkesteristemmoja läpi. Ja meillähän on tietysti niin kuin Sibeliuksen sinfonioista numero 3 on hyvin paljon hinkattu, koska sitä kysytään usein koessoitoissa Suomessa ja se on nimenomaan semmoinen, mitä sitten just jo silloin opiskeluaikanakin niin just treenataan. Joo. Mun opintoihin itse asiassa ei kyllä kuulunut juuri. Totta kai sitten kun soitettiin just Sibelius Akatemian sinfoniaorkesterissa, niin niitä stemmoja sitten.
mutta en mun mielestä niitä käyty niin kuin erikseen opettajan kanssa silloin, kun se oli sitten omaa opiskelua. Oliko teillä joku jousikoutsi siellä sitten erikseen pitämisessä STEM-harjoituksia? Joo, oli. Ja konserttimestarit saattoi pitää niin. Just ykkös-kakkosviuluille ja näin. Mutta et sinänsä niinku, et mun opintoihin ei kuulu niinku erikseen niinku STEM-ajan opiskelua. Ja muistan myös, että mä opiskelin 2 vuotta Rotterdamin konservatoriossa vuosituhanteen vaihteeseen. Ja silloin oli 2001 täällä aukesi paikka, mitä mä tulin hakemaan. Ja silloin opettajalleni Ilja Grubertille kerroin, että menossa koessoittaja, että saanko mä tulla soittamaan sulle näitä STEM-ajoja. Niin, siis osoitti hienoa ammattitaitoa häneltä. Mun mielestä se, että hän sanoi, että mä en ole soittanut päivääkään orkesterissa, mä en tiedä niistä yhtään mitään, mutta mä järjestän sulle tunnin, että menen Rotterdamin konserttimestarille. Ja no, järjesti mulle semmoisen, että hän menee hänelle soittaa sitten niitä. Miten se muuten siis ero jousisoittajalla, siis tämmöinen, sanotusko niin kuin soul-kappaleiden soittaja sitten verrattuna niin kuin STEM-moihin, onko siinä jotain eroja? No varsinkin kyllä kakkosviulussa siinä mielessä, että ei olla just niissä kiitollisissa rekistereissä, mitä joku kimmeltää esimerkiksi, vaan just joutuu työstämään sitä keskirekisteriä. Niin semmoinen ero ainakin. Joo. Se voi olla, että se on viulussa ehkä niinku tavallaan leimallisempi se ero, että meillä on ehkä nyt tavallaan samanlainen. Toki mekin ehkä monesti meidän stemmat on kirjoitettu mieluummin sinne matalalle puolelle, mutta sanoisin, että kyllä aika, jos Sibeliuksesta puhutaan, niin aika kiitollista soitettavaa se niin kuin monesti on. Toki sitten siellä on niitä semmoisia kohtia, mitkä vähän nostetaan aina joskus sitten hikikarpaloita otsalle, että miten sitä nyt menikään. Mutta. Joo. Mikä se kolmannessa sinfoniassa, onko se siinä ekassa osassa se? Se on ekassa osassa, se on, ja siis se, emme toki soita sitä yksin, vaan se saattaa olla kaikilla jousilla sitä samaa tikutusta, mutta se on alttaviululle myös, siis varmasti kaikille meille siinä omat haasteensa, mutta joo. Meille se on vaikeaa, ja se meillähän on muodostunut jo hieno perinne täällä Lahdessa, että soitin ryhmämme nauttii lasillisen kuohuviiniä kolmannen sinfonian esityksen jälkeen. Tai tämmöistä on ainakin polkaistu käyntiin jossain kohtaa. Ah, loistavaa. Se pitää tempon korkealla, kun tietää, kyllä, että palkinto odottaa. Joo, just. Joo, jos nyt ajatellaan Sibeliuksen sinfonioita ja hänen muuta orkesterimusiikkia, niin onko niin kuin siinä kirjoitustavassa jotain eroa teidän soittimilla? Vai onko se, niin kuin se, pitääkö säveltäjän tyyli molemmissa, sekä sinfoniassa että orkesterirunoissa, pitääkö se kutinsa vai muuttuuko? Oletteko tullut ajatelleeksi? En nyt tullut ajatelleeksi, mutta jos mietin jotain esimerkiksi Tapiolaa, niin ehkä isompaa roolia on se, kun kakkosviulutkin saanut siellä. Myös, niin kuin, myös ehkä enemmän melodiaa. Tapiola on tosi vaikea kappale. Että onko luotto parantunut säveltäjällä? Niin. Mikä sinne muuten on vaikeaa Tapiolassa? Ihan viuluteknisesti se on, että joutuu harjoittelemaan ihan joka kerta. Siellä on myös tosi nopeeta. Hieno kappale se on, mutta se on semmoinen, mutta hikikarppaloita nostettava, niin kuin sä sanoit. Joo. Onko teillä sitten antennit suunnattu myöskin sinne sellojen suuntaan? On toki, siis että kyllä musta tuntuu, että siis monesti alttojestelmä on niin kuin hyvinkin läheisessä yhteydessä sinne, että jos ajattelee vaikka jotain vaikka lemminkäisestä, joku Tuonelan joutsen tai joku tämmöinen, että miten ne kaikki sävymaailmat, että kyllä se
Mutta ehkä autoilla se, kyllä mä sitä itse kuvailisin just sitä semmoista monipuolisuutta, että meillä on, päästään tekemään kyllä kaikkea mahdollista, että se... Että ei nyt hirvittävän montaa semmoista ikään kuin autosooloa sieltä sinällään löydy, mutta eipä nyt löydy niin monesta orkesteriteoksesta muutenkaan, että ei sen vähempääkään. Mm. Kyllä. Sä mainitsit jo sen yhden neljännen sinfonian konserttiesityksen, mikä on jäänyt mieleen. Onko sulla semmoista konserttia, missä joku Sibeliuksen sinfonia olisi jäänyt, mikä olisi tehnyt lähtemättömän vaikutuksen nimenomaan sinuun, että nyt meni nappiin? No, sillä tavalla mä en pysty ihan niin kuin yksilöimään jotain tiettyä konserttitilannetta. Siis niitä on ollut toki sellaisia, missä niin kuin, siis mun sinfoniasta niin kuin mä itse, jos pitää joku mieliteos valita, niin mä tykkään kutosesta ihan hirveästi. Ja sen, minäkin. Sen, siinä on jotain semmoista niin kuin käsittämättömän ihanaa siinä niin kuin sävelkielessä ja kaikessa siinä, että miten sitä saa soittaa. Ja tavallaan just se, vaikka se viimeinenkin osa siinä, että se sisältää niin kuin kaiken mahdollisen jotenkin, että siinä on niin paljon erilaisia karaktereja ja erilaisia harmonioita ja sävyjä ja kaikkea, mitä nyt ikinä voi tehdä, niin se on aivan mielettömän nastaa sen soittaminen. Mutta kyllä, ja siis Sibelius siinä mielessä niin kuin, tavallaan semmoisia parhaimpia elämyksiä mun uralla ainakin on syntynyt nimenomaan Sibeliuksen parissa, koska siis onneksi me saadaan soittaa sitä kuitenkin niinkin paljon, että sen tavallaan, että kyllä se, että kun niitä toistoja tulee, niin sitä on tavallaan se osaaminen on jo sitten niin kuin semmoisella tasolla, että se on, voi todella niin kuin antaa vaan mennä, että se parhaimmillaan, niin ne on ihan huippu. Joudutteko laskemaan pausseja vielä? Kyllä mä lasken aina pausseja, en mä uskalla selitä. Sama juttu esimerkiksi tämä kutonen justiinsa, vaikka se on niin kuin meille niin kuin hyvin yksinkertaista soitettava siis niin semmoiseen sointuun, mutta se on semmoinen, että siinä pitää aina laskea pausseja, vaikka jos ei niitä laske, niin sitten on metässä. Kyllä se on, niin kuin, se on kumma juttu. Se on ihan huikea kohta siellä loppupuolella finaalissa kutosessa, missä harppu lähtee soittamaan ja sitten puut tulee siihen päälle. Se on ihan pakahduttava kohta. Ja sitten mulla on kollegan Sannan kanssa tapa, että me siinä kohta mä aina katsotaan. Tämä on ihanaa. Joo, se on hieno kappale. Mites, niin anteeksi. Ei, mulla tuli vaan yksi konserttielämys, vaan niin kuin hassun hauska. Varmaan olit mukana Japanissa, kun soitettiin vitosta. Ja saatiin väliaplodit, kun siellä on ne isot akordit sen lopussa, niin väliaplodit sinne jokaisen akordin väliin. Se oli niin kuin käsittämätön, aina jäljellä, roms. Joo, siinä voi mennä lankaa kyllä, joo. Mä muistan tuosta vitosesta semmoisen, mä ihan koulupoikaikäisenä kuulin, kun radion sinfoniaorkesteri soitti sen vierailukonsertissa Virroilla, semmoisessa Pohjois-Hämeessä semmoisessa urheiluhallissa. Ja kun ne tuli ne viimeiset akordit, niin siellä oli katossa semmoiset ilmastointiputket, niin sen niin kuin näki, kun se jokainen akordi niin kuin meni sinne ilmastointiputkeen sisään, semmoinen akustinen ilmiö. Nyt vasta sitten, se ei jäänyt se kappale mulle niin kuin mitenkään mieleen muuten, mutta sitten kun me alettiin sitten joskus soittaa, niin tämä on se kappale, mitä ne soitti siellä. Miten sitten, jos ajatellaan noita sinfonioita, nyt on niitä paljon soitettu ja niitä aika hyvin osataankin, niin olisiko teillä niinku toiveita, että tavallaan, että mihinkä suuntaan niitä pitäisi viedä? Oletteko te ajatellut semmoista, että olisi kiva, jos tässä tehtäisiin vähän tällaista ja tässä vähän tollaista? Onko tullut semmoista mieltä? No, siis ainahan sitä on niin kuin omia mielipiteitä, niin kuin, että mutta että se kuuluu meidän
työhön, että meitä usein on johtamassa aina joku eri ihminen. Mm. Mä tietysti nyt ehkä festivaaleilla viime aikoina se on tietysti aina ylikapellimestari, mutta tai useimmiten. Mutta se kuitenkin, että niitä tehdään aina kuitenkin säännöllisesti eri tavalla. Niin, ja jokaisella meitä on, jokaisella soittajalla on oma näkemys niistä. Ja ne myös vaihtelee. Että se, en mä tiedä, että en mä koskaan niin kuin, saattaa siellä olla jotain semmoisia pieniä kohtia, missä niin kuin toivoisi, että voi kun tätä ei tehtäisi aina näin, mutta se, en mä kymmenen hirveän jotenkin semmoisia joustavia täytyy siinä olla kuitenkin. Että, ja siis sehän on niin kuin rikkaus myös, että niitä todella voi tehdä eri tavalla. Että. Se on rikkaus. Mä vähän joskus kaipaisin sitä, että esimerkiksi sen nuottimateriaali, mistä soitetaan, että haikailen vähän niitä vanhoja aikoja, että ei muutettaisi niin paljon niihin nuotteihin, tai että meillä olisi vaikka eri versiot sitten eri kapellimestareiden kanssa. Että mun mielestä kun on tehty aikanaan silloin isossa levytyksessä ja silloin kun sitä todella niin kuin paljon soitettiin ja työstettiin, niin nähtiin kauheasti vaivaa, korjattiin, merkattiin noissa ja siinä niin kuin haluttiin, että se, niin kuin, että mä haluaisin välillä, että se dokumentti pysyisi siellä ja voitaisiin ikään kuin palata siihen, koska kaikessa puolessa, mutta mun mielestä siinä oli myös tosi paljon hyvää siinä, mikä se oli silloin. Ja no, elämähän on ja muusikot on, elämä muuttuu ja kappaleet elää ja ne muusikot joustetaan. Joskus vähän semmoinen menneeseen aikailu mulla ehkä tapana muutenkin. Joo. Selvä. Meidän tuokio alkaa olemaan tässä. Kiitoksia teille. Kiitos. Ja te ihmiset, jotka olette jaksanut kuunnella tähän asti, niin teille me toivotetaan terveyttä ja hyvää vointia ja ennen kaikkea toivotamme teidät tervetulleeksi konsertteihin, siellä nimittäin siellä tämä musiikki on kuitenkin parhaimmillaan. Kiitos. Kiitos. Kiitos.